Terve! Tullut tällä kertaa tuttuun metsään vähän testailemaan uusia varusteita ja pikkasen muistelemaan Lapin reissua. Syksyinen lokakuun keli. Märkää kaikkialla. Pari viikkoa tullut vettä ihan huolella ja maasto on ihan kunnolla märkää ja ruskakin periaatteessa vähän niin kuin alkaa menee ohi jo kovaa vauhtia. Joo, nyt tällaiseen lokakuun aikoihin niin olisi hyvä varustautua erittäin värikkäillä vaatteilla, koska sehän on tunnetusti hirven metsästysaikaa. Mä en ole sitä tehnyt. Mä haen nyt vähän jännitystä elämää ja katsotaan, päädytäänkö hirvimiesten pannulle. Ei muuta kuin lähet messiin. Menoks? Ei tullut pakattua vehkeitä mitenkään järkevästi. Pistin läjää vaan, kun nyt on tälleen niinku lähimetsässä, niin ei ole niin tarkkaa miten ne kamat pakkaa, mutta olisi se voinut tietysti vähän kiinnittää huomioon. Olisi päässyt huomattavasti helpommalla. Mutta se on tässä. Noin. Kunto on yhä edelleen yhtä hyvä kuin aikaisemminkin. Hengästyy pienestä. Joo. Ei ole ihan tasainen pinta-ala tässä näin, mihin tuon kodan saisi pystyy, mutta kyllä tää saa luvan riittää nyt yhdeksi yöksi ajaa asia. Täytyy vähän siistiä sitä pohjaa tosta noin oksista ja risuista pois, niin kyllä se siitä. No niin, tässä olisi Hellsportin Nordmark 8-10 teltta. Tää lähtee nyt tänään sitten koeajoon. Katsotaan mihin siitä on. Ja mulla on tähän näin kamina tilauksessa. Tulee kun jaksaa. Siitä tulee varmaan sitten omaa videota. Talvivideota ynnä muuta. Se on siinä. Tässä on jahdin makupussi, joka on tarkoitettu talviolosuhteisiin enemmänkin, että pitäisi kestää -40 astetta pakkasta. Se lähtee tänään testiin. Ei ainakaan kylmä pitäisi tulla sen kanssa. Sitten on viimeisenä yksi iso pötkö. Expedi makualusta. Tääkin tuttu Lapin reissulta jo. Mielettömän hyvä. Ilman tätä ei lähtisi yhtään mihinkään. Tällainen huonoselkäinen kaveri tarvii hyvä makualusta, kun lähtee pelleilemään tänne metsään, että ilman tätä hommista ei tulisi yhtään mitään. No niin, siitä. Kaipa se tähän jotenkin taittuu. Saa nähdä ensimmäinen kerta kun pistän ton pystyyn, että pitääkö etsiä uudestaan uusi paikka. Että eikä se tähän tuu tavalla tai toisella.
katajamökkiä. Mulla ei ole tällä hetkellä pienintäkään havaintoa, mitä mä oon tekemässä. Ymmärtääkseni nämä sivukepit pitää laittaa suht väljästi ensin kiinni. Sitten sen jälkeen tuo keskitolppa ylös. Ja loppukiristykset sitten sen jälkeen. Tää on vaikeeta, kun ei osaa hahmottaa, että kuinka iso tilan tämmönen teltta vaatii. Kun ei ole aikaisemmin pystyttänyt tällaista. Ovi taas löytyy. Vetoketju, eli ovi. Ja toinen. Sitten ei muuta kuin sisälle. Toivottakaa onnea. Sitä tarvitaan. Katajainen tuoksu. Ja siitä lähti. Ei nyt vittu. Aha. En tiedä kuuletteko te sitä, mutta tuolla jossain kaukana merellä saaristossa niin joku käyttää lehtipuolinta. Äänet kantautuu tosi hyvin kaikkialle silloin kun ollaan veden kanssa tekemisissä. No niin, se alkoi tietysti sataa vettä. Niin kuin on luvattukin. Jos aika katsoa. Tuo suuaukko tosta jotenkin mallilleen. Tää on iso teltta kyllä. Vaatii mielettömän tila pystyttää tätä. Mä ehkä tuli vähän mahdollisesti liian ahtaaseen paikkaan. 3 katajaa täällä sisällä. Ja no. Menkää tosiaan se ensimmäisen kerran pitkin. Minne tää kuuluu laittaa? Ehkä sinne päin.
Kyllä tässä sen yhden yön pystyy viettämään. Muuta kuin tavarat paikoille. Joo, otin mukaan pari kestopeitettä. Niin sitten tarvitsee ihan märän maan päällä istua. Mä en ole ihan varma tuosta omasta makualustasta, että kestääkö se mitenkään kosteutta. Epäilen, että ei kestä. Tai siis märkää. Jos se kastuu, niin se on kaput. Mutta makupussi kestää. Sillä pystyisi periaatteessa nukkua lumihangessa, jos haluaa. No niin. Otin sitten risukeittimen mukaan. Mulla on muutama lämpövaihtoehto. Niin kauan kuin on kaminat tilauksessa, niin mä joudun nyt sitten testailemaan, miten risukeitin toimisi periaatteessa tällaisessa olosuhteessa. Tähän sais vissiin ymmärtääkseni lisävarusteena semmosen vähän niin kuin risukeittimen tyylisen käkättimen, mikä tulee tuohon keskitolppaan kiinni. Ja siinä voi sitten poltella. Nyt mä en sellaista lähde harrastelemaan. Ja sitten mulla on yksi semmonen kaasu lämpösäteilijä mukana. Katsotaan millaisia laitteita ne on. Jetsulle. Nyt olisi aika lailla kaikki kamat suunnin piirtein on meillä paikoillaan. Ja kataja sai nostaa kytkintä siitä vierestä. Vielä ruve kuuntelemaan sen rahinoita ollenkaan. Eli nyt on sitten aika julistaa leiri alkaneeksi. Ai. Ai. Ensipurasu. Joo, tässä on meikäläisen testissä oleva lämpösäteilijä, joka toimii ihan normitrangia kaasulla. Siitä lähti. Tästä tulee mukana tämmönen kaasupullo holderi. Tää tosissaan niin on aika iso tila. En usko, että tämmönen jaksaa hirveästi lämmitellä näitä tiloja sinänsä, mutta testataan. Joo. On hyvä joku tukeva alusta-alue. Tää on nyt suunnilleen puolillaan tää pullo. Saapa nää kauan se jaksaa pöhistä.
No, ehkä se siinä. Kun yrittää muistaa vaan, ettei potkaise sitä ympäriinsä. Onneksi on sen verran märkää maastoa, että nyt ihan heti syty palamaan. Kyllähän tuo lämmön tuntee tuosta. Niin, että tämmönen peli. Edessä pari ikkunaa. Tässä ihan normikasvuinen mies niin pystyy seisoo ihan hyvin. Ja tähän malliin ei saa sisätelttaa, että se on sitten vissiin astetta pienemmissä. Onko se nyt sitten Warangeri-malli, mihin saa sen sisätelta, mutta on ymmärtänyt sen, että esimerkiksi kesäreissulla niin saattaa olla aika kuuma niiden kanssa olla, että päädyin tämmöiseen vaihtoehtoon ja tänne tietysti pääsee ötököt aika helposti sisään ja mulla on ideana se, että mä ostan ihan testimielessä tähän semmosen muistan merkkiä ja mallia, mutta eri teltaan semmosen sisäteltan, mikä on niin tarkoitettu 1-2 hengille oleva semmonen hyttysverkko. Niin eikä se tänne jonnekin saa kiinnitettyä tarpeen vaatiessa. Pikkasen patenttia laittaa tuohon noin, niin se varmaan saa rokkaamaan sen ja sitten tavallaan jää tämä osio tästä näin niinku sille hyttysverkko teltalle ja sitten loppuosio tuosta noin sitten on niinku kokkaamista ja ynnä muuta puuhailua ja tällaisella teltallahan pystyy mun mielestä varmaan semmonen 3 tyyppiä olisi semmonen niinku maksimi mukavuus. 4 menis varmaan, mutta sitten aletaan niinku jo sopua etsimään näistä tiloista. Täällä on näppärät tämmöset sisänarut, millä saa ton suljettua tuo yläpään tuolta tai sitten avattua. Yletäks mä? En mä yletä. Katsotaan tosta noin. No sieltä aukeaa narua vetämällä ja sä tässä mennä toiselle puolelle sulkeessa. Punaista narua vetämällä niin menee kiinni. Joo, kyllä tuo lämpö tänne ylös säteilee ihan mukavasti, vaikka olen vähän kuuma. Siinä on materiaalin risukeittimen. Nyt vielä kun saa sen mahtumaan sinne.
Siitähän se sitten lähti. Paska idea lähti polttaa jotain kuusta tässä näin, kun se paukkuu ja räiskyy. Koivu olisi ehkä se kaikkein paras. Siitä ei lähde noita kekäleitä. Tai lehtipuu nyt yleensäkin, että saa nähdä, tuleeko tää tänään poltettu. Kyllä se tuli vaan lämmittää paljon nopeammin kuin tommonen kaasuseteli. Ero on huomattava. Hauska nähdä sitten mitä se kamina teettää. Veikkaan, että kovissakin pakkasissa kyllä pystyy olemaan täällä näin erittäin hyvin. Asiallista touhua. Joo, ideahan tähän kotatelttaan lähti siitä, kun mä olin Lapissa se kuukauden, niin se ensimmäinen viikko puolitoista oli erittäin kylmää kyytiä. Mä olin niinku jatkuvasti sormet ja varpaat ihan jäässä ja mä jäin miettimään sitä, että olisiko niinku toisenlaisia optioita olemassa kuin tunneliteltta. Mä päädyin sitten tämmöiseen kotatelttaan, mihin saa sitten kamina mukana. Tietysti se vaatii sen kuljetuksen sinne paikan päälle. Niitä ei hirveästi kannella itse. Mutta nyt mulla on ainakin itsellä se optio, että mä pystyn itse kontrolloimaan sitä, että onko mulla kylmä vai ei. Mutta jos aurinko paistaa, niin sillä sit taas niinku mä en voi yhtään mitään. Sit on kuuma. Mutta aina on se jokivesi, mihin pystyy mennä pulahtamaan ja vilvottelee itteensä. Jos menee liian kuumaksi touhu. Mut se kylmyys, niin se on niinku... Se on kyllä semmoista, että... Passivoi aika lailla. Nyt on ratkaisu tehty siihen hommaan. Tällainen kotateltta tähän näin ja sitten kamina jossain kohtaa sitten tulee hyvin reissu eteen kyllä. En malta odottaa. Tää vuosikin on aika monen hektinen vuosi ollut silleen, että kun mä aloittelin näiden videoiden tekemistä, että ihan omaksi iloksi lähinnä, että ja sitten se yhä edelleenkin vielä on tietysti kivasti tullut seuraajia, jotka on niinku tykännyt tästä meikäläisen touhusta, mitä on tehnyt tässä näin. Kiitoksia siitä. Tulee jees. Ja lähinnä mä oikeastaan jaoin ne munnikurkiopätkät sen takia, että kun mä lähdin siihen reissuun itse, niin mä etsin tosi paljon siltä alueelta niin tietoa, missä kannattaa mennä ja missä kannattaa kalastaa ja muuta. Niin siellä aika huonosti sitä tietoa löytyi siltä kyseiseltä alueelta. Mutta nyt siitä löytyy materiaalia. Toivon mukaan siitä on jollekin jotain apua, jos on kiinnostunut lähteä sille alueelle. Että se oli kyllä upea reissu. Todennäköisesti tää video
jää nyt tältä vuodelta sitten viimeiseksi videoksi ainakin näillä näkymin, ja sitten ensi vuonna jatketaan pilkkimiskautta teltakota kamina videoilla, että pilkkimishommia. Toivon mukaan pääsee kunnon pakkasiin ja kunnon kinoksiin testaamaan tätä härpäkettä, että onko tästä mihinkään. Ja ennen kaikkea tää makupussi lupaavat, että -40. Katsotaan. Ilta alkaa hämärtää, tässä ei ole kovaa vauhtia. Aurinko laskee. Mulla on nyt tässä näin hyvä määrä puita tehtynä. Saan tässä istua pitkään iltaa ja sitten kömpii tänne oikein ekstra mukava lämpöiseen makupussiin ja nukkuu oikein hyvin. Mutta eipä tässä. Mulla menee tää loppuilta tässä näin nuotiota palvojen ja tuijotellen sitä ja miettien asioita, että tästä sen kummallisempaa. Katsellaan huomenna uudestaan. Se on hyvä työt. Oikein hyvää huomenta. No niin, nyt on yö vietetty täällä ja aamupalat on tuloillaan. Vähän keitettyä kananmunaa tuohon noin. Eilen illalla lopettelin sitten se risukeittimen polttelu aika nopeasti. Märkäpuu, niin se savuttaa ihan mielettömästi, niin täällä oli aikamoinen savupatsas oli täällä ja alkoi tulla vähän pimeätä, niin ei oikeastaan silleen nähnytkään enää. Pieni lamppu mukana tossa oli, mutta varmuuden varoiksi sammutin. Ja kuitenkin tää tosi lämmin makupussi mukana, niin tässä oli oikein miellyttävä nukkuu. Tosissaan kiitoksia seurasta ja seuraava video tuleekin sitten varmaan todennäköisesti ensi vuoden puolella, kun alkaa tulee lumia ja pääsee vähän pilkkimään tonne noin. Kiitoksia tästä vuodesta ja palataan astialle ensi vuonna. Se on morjes! Siihen lysähti. Toivon mukaan kaikki kepit löytyy. Pitää vielä viimeiseksi tehdä semmonen pieni clean sweep ja katsoa, että kaikki oikeesti on. Mitään ei jätetä.